Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Ja kuiskasi. Psst, äijät hei! Nyt liikkumatta. Siellä on taivaalla vitu hyvää pimpeä. Alrighty. Sitten lähdetään taas treenaamaan. Elikkä tänään olisi vuorossa olkapäitä ja käsiä. Ja kuten viime jaksossa puhuttiin, niin pikkusen tuommoista valmentajadraamaa. Vau, wow, kattokas tätä. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Ai jumalauta, että on kaunista. Kelpaa. No moikka bullero, isi menee treenaamaan. No niin. Eli viime jaksossa puhuttiin vähän valmentajadraamaa niin sanotusti. Että asiat on hänen kanssaan muuten hyvin, mutta vähän semmoisia niin pieniä asioita pyysin just, että joo, rasva on palannut kivaa vauhtia, maksimaalista vauhtia. Nopeampaa rasvaa ei voi polttaa. Mutta siinä on samassa palannut lihasta. Ja mä oon ihan tyhjä, flätti ja näin. Joo, pitää olla vähän tyhjä tälleen, mutta vähän niinku, kun mä pyysin, että vähennetään kilpirauhashormonin määrää, koska se vaan sulattaa, se on katabolista ja se vaan sulattaa. Me poltetaan jo lihasmassa, ei kun rasva niin nopeasti kuin pystyy ja näin, niin pikkusen himmataan. Ja nostetaan pikkusen proteiini, tiedätkö, iso laatti 60 vaikka 80, jos mulla on jauhelihaa 200 grammaa, niin syödä 250. Tilapiaa 300 grammaa, vaihdetaan 350 TMS, koska mä oon syönyt ennen 25% enemmän, mun keho on tottunut syömään isompia määriä. Ja mä oon häntä isompia lihaksikkaampi, että jos toi määrä proteiini riittää hänelle, niin isompi lihasmassa vaatii enemmän. Ja kun mä halusin ja palkkasin hänet, mä sanoin, että mä haluan, että me yhdessä tehdään. Mä haluan yhden ihmisen, joka ottaa mun ruokavalion haltuun. Mä määritän treenit. Aineesta voidaan neuvotella. Koska ne nyt ei niin ihmeellisiä, vittu vähän testoa sinne tälleen. Mutta se täytyy olla yhdessä, koska mä oon tehnyt tätä onnistuneesta jo pitkään. Mä tiedän, miten mun keho toimii. Ja toinen hyppää niin kuin ennen just kisoihin, niin ei sillä ole vielä niin kuin offitaustaa tai mitään tästä kehosta kunnon dataa. Niin jos mä tiedän, että joku asia toimii tällä tapaa mulla tai vaatii jotain eri muutoksia, niin sen pitää kuunnella. Ja sit kun ei oikein missään asiassa sit suostu niin kuin neuvottelee. Tämä on kehon rakennusta, ei kehon tuhoamista. Niin. Tämmöistä draamaa tässä vähän ollut. Ihmiset rakastaa draamaa, eli kerrotaan sitä tänne teille. Nyt on sitten tankattu suolaa, hiilaria niin saatanasti. Ja nyt pitäisi myös tulla sitten pumppia ja painetta. Katsotaan vähän, miltä se kunto näyttää verrattuna eiliseen. Ja teille vähän kuvailtiin kuntoa. Ja mä olin tosi tyytymätön. Siis mun raajat, mun kädet ja jalat on vaan niin sulanut pois. Niin tajuttoman nopeasti. Mulla lähti 6 kiloa, yli 6 kiloa kahdessa viikossa. Se on ihan liian nopea vauhti. Niin katsotaan, jos tää vähän niin täyttyy, se tulisi tätä pyöryyttä takaisin, mikä mun kehys normaalisti on. Ja vähän mietiskellään, mitä tehdään, että Arnoldi on siis 11 viikkoa, on tänne niin paljon aikaa, mutta tämmönen hevovittu on tehty 2 viikkoa ja hirveä sulatusprosessi tässä välissä, niin sitten pitäisi vähän palautella, nostella vähän ruokia ja tänään mä en esimerkiksi ottanut kilpirauhashormonin lääkitystä ollenkaan. En ottanut mitään rasvapolttajia enkä tehnyt kardioa, että annoin vaan niin kehon täyttyä ja vähän palautua tuosta jatkuvasta sulattamisefektistä. Katsotaan vähän, tulisiko vähän positiivisempi fiilis nyt kunnolla hiilaripumpilla ja suolapumpilla, että suolaa tässä on ehkä eniten otettu semmoisia niin törkeät määrät. Ja täällä on ollut niin tajuttoman kuuma, että se on yksi, miksi mä oon näyttänyt niin paskalle, on se, että se ei pelkästään tyhjyys ja tyroksiinin määrä, vaan se, että täällä on ollut 37 ja sit on tehnyt kardiot ja treenit tuossa lämmössä, niin
se nesteen määrä, se elektrolyyttien menetysmäärä, se on jotain ihan luokatonta, niin se on ollut yksi syynä, että nyt ollaan saatu nestettä enemmän kehoa ja se natriumi nimenomaan siinäkin auttaa nyt, että siksi ehkä posket pullottaa vähän enemmän kuin eilen. Varmaan kuin 3-4 kiloa otettu paino ylös. Mennään reinaan. Katsotaan miltä tuntuu kehossa. Voimatasothan oli eilen niin kuin vielä tyytyväisellä tasolla. Mä en ollut niin, niin pettynyt siihen voimatasoon. Mä jopa yllätin itteni siinä vinopenkissä. Mutta lähdetään reinaan. Katsotaan miltä tuntuu. Vähän posetellaan. Ja katsotaan sitten, että mitäs me tehdään tämän dietin kanssa, että jatkuuko kisakausi ja näin, mutta lähdetään jumppailemaan. No niin, puhutaan sitten pikkusen olkanivelten lämmittelystä, kun näitä lämmittelyjuttuja ei ole kuvattu ollenkaan. Mikä jakso on, joku niikki teissä saa sitten ehkä tässä vähän hyviä vinkkejä. Tyhmin asia, mitä mä näen kuntosalilla, kun jengi lämmittelee heidän kiertäjiä, on tämä. Paino, maan vetovoima, vetää sun alaspäin. Tää ei oo mitään, sä voit ottaa tän tälleen näin. Tää paino ei tästä tee mitään rastetta tähän sivuliikkeelle. Se tekee rastetta sun hauikselle, koska se vetää sun alaspäin. Ei se vedä, jos sä vedät tänne päin, ei se käsipaino tai se levypaino, mikä sulla on kädessä, ei se vedä tänne. Sulla täytyy olla kuminauho, jos sä haluat tehdä tän. Mut tosi hyvä vinkki, miten sä voit lämmitellä. Sulla kiertää, että sulla on sivuetu, takaolkapäät, rintalihaksia, latissimusta, kaiken näköisiä jänteitä, tuo tosi paljon korakobrachialislihassa sun muuta. Tosi paljon, ajatellaan vaan maalaistermejä. Täällä on tosi paljon paskaa, jonka sä haluat lämmittää, että sit tulee sulavaa velliä. Okei? Okay? Mitä tää tapahtuu? Liikutat painoja ihan vittu joka suuntaan. Ja nyt mä demonstroin, miten mä lämmittelen ja miten mulla ei ikinä ollut kiertäjien kanssa ongelmia. Eli, otat pienet painot. Mulle riittää siis 2 kilon painot. Mä aika painavat jo, mutta ihan kaikessa rauhassa. Lähet vaan viemään ylös. Tän voi siis tehdä melkein jopa ilman painoja kanssa. Mahdollisimman iso liikerata. Yritetään avaa ja venyttää kaikkea. Näin. Täällä alha ei ole mitään vastusta. Toi alaosan voi vetää vähän nopeammin. Tässäkään ei ole mitään vastusta, mutta sitten tässä kohtaa, missä se paino vetää sua, niin sä vedät hitaasti. Tässä voit venyttää sun kalvoja auki sormien päihin, kun laitetaan, niin sehän venyttää sun forkkuja. Faskia auki, hauistakin auki pikkusen. Noin. Sitten vaihdat suuntaa. Ja täältä. Tää kohta vähän nopeammin rasitusta. Noin. Eikö nyt olla vedetty tohon suuntaan? Voi ottaa pari kiekkaa vähän nopeamminkin. Noin. Takaisin suuntaan vähän nopeammin. Iso liikettä, noin. Sitten lähdetään vaan heiluttaa joka suuntaan. Tälleen kiertoliikkeitä, ulkokiertäjiä. Vähän tuolla edessä. Siirrytään sivummalle. Suunnanvaihto. Sisäkiertäjät edessä. Kaikkialla, missä tuntuu pikkusen kireyttä, mutta tuntuu täällä kireyttä, mä vähän heilutan tuolla noin, kääntelee vähän joka suuntaan. Eli, joka suuntaan vaan. Voit tehdä vähän takavipareita. Voit tehdä vähän sivuvipareita. Voit tehdä vähän etuvipareita. Voit tehdä punneruksia. Noin. Ja on lämpimät. Ei mene kuin pari minuuttia. Vähentää loukkaantumisriskiä huomattavasti. Sitten lähdetään punnetaan niskan takaa. Eilen tehtiin rintaa, joten antaa rinnan olla rauhassa. Ja lähdetään keskittää sivuja etuolkapäälle rasitusta. Joten me tehdään tänään pystäriä. Tässä Smithissä niskan takaa ja superina sitten viparikonetta. 1, 2, 3, 4,
6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 ja 5. Jeppistä. Ja sitten tehdään tässä hienossa viparikoneessa vähän se. Aloitetaan ihan kevyesti. Me mennään pyramidina ylöspäin tässä molemmissa. 12-15 toistoa. Oh yeah. Sitten pieni huili, paino lisää molempiin, pyramidina ylös. Katsotaan mihin asti päästään. Jeppistä. 70. Ei paha pitää. Ei pitäisi olla paha. Ei pitäisi olla mikä ongelma. Let's go. Jeppis. Vikasarja. Nyt tässä on 80. Aika hyvä pumppi jo päällä. Nyt pitää olla vahva. Ei saa antaa periksi äijät. Pitää painaa. Pitää olla vahva. Okei, okay, here we go. Sitten seuraavaksi tehdään vipareita naruilla alutalista pienellä etukenolla. Pieni etukena näin ja sitten lähdetään tekemään. Vähemmän painoa. Jep, jep. Vähän lisää painoa. Sitten vaan hanaa saatana. Jep. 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 Sitten käydään läpi vähän pushdown ja jengi tykkää näistä opetusklipeistä aina. Eli miksi ihmisillä yleensä on vähän pienet kädet ja ojentet ja kasvaja ongelmia, niin pushdown. Ensimmäinen juttu, aika ikinä tehkö kapealla kahvalla, että sä kunnon supistusta. Haarittelevinen kahva, pyri viemään kyynärpäitä kylkiin, näin. Ja negatiivisessa vaiheessa vie kyynärpäitä mieluummin taaksepäin, jolloin tulee venytystä. Push down, paina alas. Venytys, push down. Aina näkee tällaista. Tää on latissimus dorsu. Leveä selkäleessä auttaa etuolkapään rinta. Kylpät kylkiin, tänne alas, tänne alas. Ei mitään tällaista. Miksi jengi haluaa tehdä tätä? Koska tää on vaikeeta, sattuu ja tää vaatii enemmän, vähemmän kuormaa. Eli lähdetään vaan tekemään.
teidän käsi näyttää muutakin isommalle, kun te viette sen tänne väännetykseen näin. Eli älkää egoiko painon kanssa, egoikaa teidän hanskojen koon kanssa ja egoikaa sillä mieluummin, kuinka hieno ja kaunis teidän treenitekniikkanne on, kuin se, että millaista painoa te saatte ryskytä tälleen, koska te näytätte vaan kehitysvammaiselta, kun te teette. Älkää näyttäkö tyhmällä, näyttäkää coolilta mieluummin, hä? Se on siis, olkaa vitu coolin näköisiä. Mut testatiin, mä etän saa coolin näköinen. No, tuttu en ookaan. Mut jonain päivänä mä ehkä oon. Okei, ihan parit hassut lämmittelyt tähän ja sitten lähdetään tekemään raskaita sarjoja. Vähän musiikkia ja menokseen. Ensimmäinen reeni muuten sitten, kun mä teen ojentajaa isolla kuormalla, kun mulla oli pieni revähdys ojentajassa tuossa aikoinaan, niin 5 viikkoa sitten täällä vasemmalla ojentajalla. Ehkä jos tää hajoo, se oli jo rikki. Jos tää hajoo, niin mulla oli paska tekniikka. Katsotaan saadaanko nää spagetit turvotettua. Saatanan narut. Missä mun lihakset on, ei oo enää olemassa. Ehkä ne tulee tässä. Mä oon syönyt semmosen määrän hiilaria ja nyt kun mä alan pumppaamaan, niin ehkä ne tulee. Tai sit kaikki kerkes sulattus pois. Mutta ois kiva saada kiva pumppi ja hyvä fiilis taas. Vaivalla rakennetut lihakset suljet nopeasti pois. Ihan uskomattoman nopeasti se kyllä niinku lähti sulaa. Aina toi sama virhe näkee. Amatöörin moka, ja mut laitettiin tekemään amatöörin moka. Vittuu, hävettää saatana. Okei, sitten paras ojentajaliike tällä planeetalla. Ranskalainen punnerus Smithissä. Huomio. Pyritään viemään kyynärpäitä eteen, mutta se voi olla jollekin ihmisellä aika haastavaa liikkuvuuden puolestaan. Hartia levyinen ote. Ja keskitytään negatiiviseen vaiheeseen tässä liikkeessä. Noin tuohon otsalle päin, kädet suoraksi. Tästä mä saan ihan tajuttoman pumpin. Et jos tää liike nyt samoin käsiä räjähtää pyöreäksi, niin sitten ne on spagetin. Sitten ei voi vittu mitään. Tää menee nimenomaan tuohon hoitajaan. Pitkää päähä tekee, että joka tekee sitä ojentaista ison ja kädestä pyöreän. Jep. Ja tähän sitten supersarjana tehdään kapeita punneruksia. Jotkut tietää tämän meikäläisen treeniohjelmasta. Kapeat punnerukset rintaan asti. 1, 2, 3.
Jako. Sitten yksi ylemmäs. Ei tuu täyttä toistoa ylemmäs. Se jäi. Kova. Sitten me tehdään liike, jossa mä satutin sen ojentajan, eikä dippejä. Miten mä satutin sen? Mä en ottanut korokkeita ollenkaan, eli mä lähdin dippaamaan täältä. Rintareenin lopussa, mä teen muutaman dipin. Mä lähdin vaan työntää tästä, ja sit mä niinku rusahti. No, kokeillaan. Miltä tuntuu? Ihan hyvä. Ei ongelma, ei satu. Feeling good. Sitten hauista pari. Tehdään taas jotain, mitä normaalisti tehdään. Eli kokeillaan tehdä vähän raskampi hauiskääntö. Mulla on mutkatanko. En tiedä mitä toi painaa, 7 kiloa, 10 kiloa, 12,5. Mitä noin nyt ikinä painaa. Heitä aluksi kympit sinne. Lämmitellään. Mulla on lämpöhauikset aika nopeasti, ettei sitä varmaan sen enempää tarvitse lämmitelläkään. Yksi sarja. Et en tiedä, ehkä mä laitan 20 per puoli. Se on paljon. Mä en varmaan ikinä tehnyt hauiksi sellaisilla. No kokeillaan. Sitten tehdään vähän käsipainohauiksia. Ja hauiksi nyt ei sen enempää varmaan tarvitse edes pumppailla meikäläisiä, että ne on aika nopeasti ottaa vastaan. Yleensä mä tehnyt 1-2 sarjaa hauiksia vaan per reini. Siis per viikko tai per 10 päivää. Että tänään tehdään vähän raskaammalla. Mä vaan jotenkin haluan tehdä raskaita ja vähän stimuloida sitä voimaa. Ja en mä tiedä, mulla on vaan sellainen tunne, että mun keho tarvii vähän niin kuin raskasta kuormaa. Et mä nyt yritän jotenkin joka reiniä koita saada jonkun yhden raskan stimulantin. Niin kuin, että siinä oikeasti. Niin kuin viimeksi tehtiin se viinapenkki. Tänään tehtiin pystypunnerusta. Ojentajille ei mitään superraskaita tuon loukkaantumisen takia. Mut hauikselle voidaan vähän kokeilla, että jos ne siitä vaikka vähän elpyis. Who knows? Lähdetään testaamaan. En tiedä milloin mä olisin edes viimeksi aloittanut siis hauiskääntöjä. Tangolla, mutkatangolla. Että mielenkiintoista. Eikä siinä. Okei, ei hassumpi. Alrighty. Mitä tässä on? 50 kiloa ehkä. Varmaan elämäni raskaan hauiskääntö. Ja niin se testotimo hauis poikkesi. Säp, saatana. Okei. Se tuntui vähemmän hyvälle. Ei anneta periksi. Tehdään vielä yksi. Yksi vielä raskaalla. Sieltä tulee ehkä kutonen. Tuolla. Levätään vähän. Pysytään tässä raskaan strategiassa. Kumminkin uusi juttu ikinä tehty, niin antaa sille vielä yksi sarja. Ehkä se tekee jotain, mitä mä en tunne. Ja sit pumpataan käsipainolla hauiksia. Yeah.
Yeah, buddy. Hyvä treeni. Semmonen jumppa. Tuolla noin. Olisiko sitten iltasadun aika? Täällä nyt ei ole vielä ilta, mutta sehän saattaa olla ilta, missä sä ikinä oletkin. Joten, kertaas nyt taas iltasatu. On taas tällä kertaa vähän pidempi versio, kun jää vähän lyhyeksi tää video. Ei ollut niin paljon kontenttia ja muuten, niin tää vähän pidempi iltasatu. Iltasatu menee näin. Olipa kerran australialainen strutsifarmeri. Hänellä oli 50 strutsia. Ja eräänä päivänä hän päätti ostaa itselleen kukon, koska hän ei enää halunnut herätä herätyskello, niin ajatteli, että olisi luontaisempaa vain herätä kukon kiekunaan. Hän osti kukon. Tuli aamu. Ukko heräsi, avasi ovensa ja näki kaikki hänen 50 strutsia raiskattuina, kuolleena hänen farmillaan. Ja kaikkien strutsien keskellä ylvänä seisoi kukko. Suuren taloudellisen menetyksen takia strutsifarmeri päätti myydä kukon naapurifarmerille. Naapurifarmerilla oli 57 kukkoa. Seuraava aamu koitti, kukka kiekuu! Ja sama homma, 57 kukko raiskattuna, pers raiskattuna siellä maalla makasi ja keskellä heidän elvänä seisoi kukko. Minä tein sen. Sama homma tapahtui. Naapuri farmaari myi kukkonsa kolmannelle farmarille. Hänellä oli 109 kukkoa. Hänellä oli 109 strutsia. Kolmas aamu koittaa. Ja sama homma on taas jälleen tapahtunut. Kaikki 109 strutsia on raiskattu kuolleeksi sen maalle. Mutta tällä kertaa myöskin kukko makasi kuolleena kaikkien strutsin keskellä. Kolme farmaria menivät katsomaan tilannetta, että mitähän vittua nyt oikeasti. Menivät kukon luokse. Ja koska oli niin suuri määrä kuolleita strutseja, niin taivaalla lenteli korppikotkia. Kun kolme miestä pääsi kuolleen kukon luokse, kukko avasi silmänsä ja kuiskasi. Psst, äijät hei! Nyt liikkumatta! Siellä on taivaalla vitu hyvää pillua! Sen pituinen se hyvä yötä.